Björn Wahlroos, ole hyvä. Kiitos Matti. Ja kiitos teille kaikki siitä, että vaivaudutte tänne näin harvinaisen tylsän teeman ympäriltä. Minulta on kysytty, miksi ihmeessä mä kirjoitan tätä. Tuossa kirjassa mä kirjoitan, että yleensä kun mä oon sanonut, että mä kirjoitan perustuslaista, niin kaikki sanoo, että sä äänet on juristi, että sä tullut suuruuden hulluksi. Mä vaan luulen, että perustuslaista saa keskustella muutkin kuin juristit. No, mutta joka tapauksessa mut on kysytty, miksi tämä on kirjoitettu. Matti on mua pari vuotta niin kun aina silloin tällöin kehottanut, että tästä pitäisi kirjoittaa, ja nyt oli aivan helvetin sateinen ja märkä kesä, ja tämä on sitten syy siihen, kun jossain huomasin sosiaalisessa mediassa jo kysytään, miksi koko ajan kirjoittaa. Tämän funderauksen taustalla on oikeastaan hyvin yksinkertainen lähtökohta, ja se on se, johon Matti viittaa tuossa esipuheessaan. Hän sanoi, että mä oon jo pitkään höpötellyt siitä, että miksi Suomessa piti mennä muuttamaan perustuslakia. Meillä oli erinomaisen hyvä stolberilainen perustuslaki, joka oli voimassa liki 80 vuotta. Ja siinä oli paljon hyviä puolia. Miksi sitä piti mennä muuttamaan? Ja mä aloitan oikeastaan tästä sanomalla, että siihen ilmeisesti oli noin 3 keskeistä syytä, miksi sitä haluttiin muuttaa, ja ainakin 2 niistä on itse asiassa hyvin ymmärrettäviä. Ensimmäinen syy siihen, että se piti muuttaa, oli se, että Kekkonen radikalisoitui 60-luvun lopulla. Kaikki me, jotka olimme mukana, muistamme sen, kun Kekkonen niin kun alkoi pitää lastenkutsuja ja muuttui lausunnoissaan yhä ihmeellisemmäksi aste asteelta. Ja tällä oli merkitystä perustuslain kannalta siksi, että se johti siihen, että perustuslaillisen jatkuvuuden perinteisin kannattajakunta, eli konservatiivinen Suomi, yhtäkkiä alkoi olla sitä mieltä, että presidentin valtaa täytyy leikata, kun tuo hullu mies on siirtymässä vasemmalle. Tämä oli niin kuin semmoinen henkinen lähtökohta tälle prosessille. Se suuri yksittäinen tapahtuma, joka johti siihen, että perustuslakia tietenkin haluttiin muuttaa, oli tietenkin Kekkosen kauden jatkaminen vuonna 1973 poikkeuslailla, johon viittaa monasti kansallisena häpeäpilkkuna ja asiana, josta edelleenkin ainakin minun sukupolvella ja edellisellä sukupolvella on huono omatunto, miten tässä näin pääsi käymään. Se 3. syy liittyy sitten enemmän siihen, että Suomi alkoi kansainvälistyä 80-luvun lopulla ja 90-luvun alussa, liitymme vuonna 1995 Euroopan unioniin. Ja tämän prosessin eräänlaisena sivujuonteena taas toinen osa poliittista spektriä alkoi nostaa esiin ajatuksen kunnollista perusoikeusuudistuksesta, jossa perustuslain ensimmäiset 20 pykälää, jossa määritellään kansalaisten perusoikeudet, piti kirjoittaa uusiksi. Näin sanottiin kansainvälisten ihmisoikeussitoumusten ja sopimusten takia, mutta pitkälti siksi, että se oli se kompensaatio, joka saatiin irti EU-jäsenyydestä, kun kerran elinkeinoelämä ja porvarillinen Suomi niin voimakkaasti halusi Suomea EU:hun, niin piti siitä vähän muillekin tulla, ja siitä tuli vuoden 1995 perusoikeusuudistus, jota oli valmisteltu pitkään ja hartaasti, ja joka silloin sai poliittisen tilauksensa. Ja tällä lailla teimme 2,5 vaiheessa suuren perustuslaillisen uudistuksen. Me teimme pari pientä uudistusta 90-luvun alussa, perusoikeusuudistuksen vuonna 1995, ja sitten kaikki tämä yhdistettiin suureen uuteen perustuslakiin vuonna 2000. Mitä oikeastaan on vikaa siinä, että me ollaan uudistettu perustuslaki? Siinä on 3 fundamentaalista probleemaa, joita tuossa kirjassani viittaan. Se ensimmäinen lähtee suoraan tästä perusoikeusuudistuksesta. Vuonna 1995 kirjoitimme aikaisemmin hyvin tiukasti ja stolberiläisen niin kuin vähäsanaisesti ja fokusoidusti kirjoitetut perusoikeudet hyvin kukkivaan muotoon. Ne pantiin muotoon, joka voimakkaasti kasvatti tulkinnanvaraisuutta ennen kaikkea 2 dimensiossa. Ensinnäkin yhdenvertaisuuden käsite kasvoi joka suuntaan ja alkoi kukkia kauniisti. Ja toisaalta niihin lisättiin niin kutsutun TSS-oikeudet, taloudelliset, sosiaaliset ja sivistykselliset oikeudet, jotka käytännössä merkitsee sitä, että kaikille luvattiin ilmaista koulutusta, työtä, sosiaaliturvaa ja näin päin pois tavalla, joka tietenkin ainakin ekonomistille on hiukankoinen ja antaa paljon tilaa tulkinnalle ja erilaisille johtopäätösten vetämiselle. Tämä perusoikeusuudistus oli ehkä jossain muodon
tärkeä, mutta se sai tietenkin valtavasti suuremman merkityksen juuri tämän tavan jolla ne kirjattiin perustuslakiin. Jos haluaa esimerkin siitä, miten tämä kukkivuus käytännössä toimii, ja en mene nyt sen juridisesti tärkeimpään osaan, joka on yhdenvertaisuuden käsite, joka on saanut erinomaisen monta tulkintaa jo nyt vain 20 vuoden sisällä, suosittelen lukemaan perustuslain 20. pykälää, jossa tämä fantastinen lausahdus vastuu luonnosta ja sen monimuotoisuudesta, ympäristöstä ja kulttuuriperinnöstä kuuluu kaikille. Tämä on lause, joka minun mielestä äidinkielen opettajat kaikissa kouluissa pitäisi tarttua siihen, koska hyvin harvoin kuuluu lauseen kirjoitetun, joka on niin vaikeasti tulkittavissa. Ensinnäkin se sanoo vastuu kuuluu kaikille, eli toisin sanoen perustuslaki käännetään päinvastoin. Se tehdään yhtäkkiä kansalaisia velvoittava niin kuin valtiota kohtaan. Mutta koska tämä kuulostaa vähän härskiltä, niin lopulta lisätään sitten taas verbi kuuluu kaikille. Eli tavallaan sanotaan, on olemassa vastuu näistä 3 hienosta asiasta, josta kukaan ei ymmärrä, mitä ne tarkoittaa. Ympäristö, luonnon monimuotoisuus ja kulttuuriperintö, josta mä luulen, että luultavasti joku RKP-jäsen on pannut sen monimuotoisuuden siihen lisää. Ja sitten niin kuin yhdistetään verbit vastuu ja kuuluu kaikille, jotta asia tulisi todella epäselväksi. No, tämä on tietenkin äärimmäinen esimerkki, ja tämä on rinnastettavassa lähinnä stolberilaisen perustuslain vanhaan työvoimaan kansakunnan erityisessä varjeluksessa, jota kukaan ei ottanut vakavasti. Mutta perustuslakiin ei pidä kirjoittaa asioita, joita ei voi ollenkaan ottaa vakavasti tai josta on aivan lukematon määrä erilaisia tulkintoja. Niille, jotka ovat kiinnostuneet syventymään tähän teemaan, enemmän suosittelen lukemaan perustuslain määräystä lasten yhdenvertaisuudesta ja siitä, miten heidän pitää saada vaikuttaa omaan elinympäristöönsä, koska sekin on hyvin kiinnostava, kun alkaa noin pseudojuridisesti resoneerata, mitä kaikkea siitä voi saada irti, jos haluaa. No, tämä on tietenkin jonkunlainen problematiikka jo sinällään. Mutta sitten tätä problematiikkaa lisää sitten se, että kun tämä laki säädettiin, niin säädösasiakirjoihin, perusteluihin ja sitten perustuslakivaliokunnan työhön ja sen tulkintoihin on lisätty selkeä kannanotto, joka löytyy jo sieltä alkuperäisestä lakiesityksestä vuodesta 1993, että perusoikeusuudistuksen lakiesityksestä, että nämä oikeudet on kirjoitettu, niin kuin siellä sanotaan, joustavasti. Se sanotaan selkeästi, ne on kirjoitettu joustavasti, jotta tulevaisuudessa eduskunta ja erityisesti sen perustuslakivaliokunta voisi antaa niille ajanmukaisen sisällön. Eli toisin sanoen olemme säätäneet perustuslain, joka ei ollenkaan ole perinteisessä mielessä perustuslaki, vaan se on perustuslaki, joka elää ajassa. Tässä on se erikoisuus ihan teknisesti, että perustuslain muuttamiseen vaaditaan normaalisti määräenemmistö. Mutta tietenkin sen joustavan tulkintaan ei tarvita muuta kuin yksinkertainen enemmistö. Itse asiassa ei tarvita kuin yksinkertainen enemmistö perustuslakivaliokunnassa, eikä edes tarvita sitä, että tarvitaan paljon asiantuntijalausuntoa. Ja itse asiassa koko meidän tulkintamme siitä, mitä meidän perustuslakimme oikeastaan on, muuttuu, koska me ollaan alun perin kirjoitettu sen perusteluihin sen, että se on joustava. Ja tällä lailla olemme vuodesta 1995 perusoikeusuudistuksen myötä siirtyneet ympäristöön, jossa me tieten tahtoen olemme antaneet varsin laajan tulkinnallisen vapauden niille, joille kuuluu tulkita meidän perustuslakiamme. No, keitä ne ovat? Suomi on erikoinen maa, koska meillä ei ole minkäänlaista perustuslain tai lainsäädännön jälkiseurantaa, jälkivalvontaa. Suomalainen tuomioistuin saa jättää tuomitsematta jonkun lain mukaan, jos se pitää tätä lakia perustuslain vastaisena, mutta se ei vaikuta siihen lakiin. Se laki jää edelleen voimaan ja seuraava tuomioistuin saa tuomita ihan miten se haluaa. Eli vaikka korkein oikeus toteaa jonkun lain perustuslain vastaiseksi, se ei poistu säädöskokoelmasta. Se poistuu sieltä vain eduskunnan päätöksellä. Ja tämä on tietenkin hieman erikoinen ja hyvin kategorinen lähtökohta. Stolberin maailmasta oli tavallaan mielestäni ilmeistä. Mä oon yrittänyt oikein ajatella itseni sisään, miten tämä on funderattu alun perin. Yksi tavallaan yksinkertainen kvantitatiivinen aasinsilta Stolbergin maailmaan on todeta, että ennen perusoikeusuudistusta vuonna 1995 eduskunnan perustuslakivaliokunta käsitteli 70 juttua vuosittain noin tyypillisesti. Sen jälkeen se on käsitellyt noin 50.
Ståhlbergisessa maailmassa ei ollut hirveän paljon tulkinnallista erimielisyyttä. Suurimpiin, katkerimpiin taisteluihin, joka käytiin siellä silloin, kun minä olin nuori, oli keskustelu siitä, loukkaako pilkkiminen yksityistä omistusoikeutta. Jos te niin tajuatte, että tämä on se maailma, jossa Ståhlberg ja hänen perustuslakinsa eli, niin te ymmärrätte, miten onnellinen se maailma oli. Meille, jotka elämme saaristossa kesäisin ja jossa oli hirveä suomenruotsalainen kansalaisliike tätä kalastusoikeuden laajennusta vastaan, meille tämä tuntui sillä hetkellä kovalta, mutta me olemme oppineet elämään tämän kanssa. Ongelma tänään on tietenkin, että ne kysymykset, joiden väitetään sisältävän perustuslaillisia aspekteja, joihin siis voidaan soveltaa perustuslaillista argumentaatiota, ne on hirvittävän paljon tärkeämpiä Suomen kehitykselle kuin pilkkiminen. Ja tässä mielessä voimme kysyä itseltämme, miten tämä systeemi toimii. Se on ajateltu toimivaksi sillä lailla, että perustuslakivaliokunnassa ja eduskunnassa ollaan tarkkoja, ja siellä kerta kaikkiaan ei säädetä, sieltä ei mene läpi lakia, joka sotii perustuslakia vastaan, siksi jälkivalvontaa ei tarvita. Perustuslakivaliokunnan ståhlbergilaisessa maailmassa kuuluu olla valiokunta, joka koostuu eduskunnan miltei vanhimmista oikeusoppineista, viisaista miehistä ja naisista, siihen aikaan enimmäkseen miehistä. Ja sen piti toimia kuunnellen asiantuntijoita, mutta olematta näiden asiantuntijoiden henkinen vanki. Jos katsotaan perustuslakivaliokuntaa tänään, ja tässä tietenkin mä jo sanon varoituksen sanan, koska kaikkialla ympärillä yhteiskunnassa meille kerrotaan, että perustuslakivaliokunta on hyvin vakava ja monet valtiosääntöoppineet jopa oikein ylistää sen ammattitaitoa. Ymmärtäkää nyt, että heidän oma asemansa on tietenkin kiinni siitä, että eduskunnan perustuslakivaliokunta on ammattitaitoinen elin, koska ellei se sitä ole, niin heidän oma asiantuntija-asemansa muuttuu itse asiassa tuomarin asemaksi. Katsotaan, keitä valitaan eduskunnan perustuslakivaliokuntaan. Tarkempia tilastoja löytyy tuolta kirjasta, mutta mä menen ne hyvin nopeasti läpi. Kokoomus luopui sen puheenjohtajuudesta vuonna 2011. Kokoomuksella oli ollut 70 vuotta yhtä mittaa sen puheenjohtajuus, siitä voidaan olla montaa mieltä. Sen puheenjohtajana on varatuomari, ei erityisemmin perustuslaillisiin kysymyksiin syventynyt ja aika vähän perustuslakivaliokunnassa työskennellyt Annika Lapintie. Siellä on hyvin ammattitaitoinen varapuheenjohtaja, keskustalainen kunnanjohtaja, Tyrnäväen kunnanjohtaja, joka on istunut 9 vuotta miettimässä näitä asioita, ja noin ulkopuolisen silmin hän näyttää erittäin ammattitaitoiselta. Sitten siellä on 15 rivijäsentä, ja 11 näistä 15 rivijäsenestä on ollut siellä täsmälleen 2 vuotta, eli tämän vaalikauden. 11, 15, ne ei ole koskaan aikaisemmin voinut vähempää välittääkään perustusoikeudellisista kysymyksistä. Ja keskimääräinen virkaikä näillä 15 rivijäsenellä on alle 3 vuotta. Eli itse asiassa valtaosa niistä on ainakin siinä valiokunnassa untuvikkoja, eikä ne niitä raskaansarjalaisimpiakaan ole, paitsi 2 opposition puoluepuheenjohtajaa, jotka sopivasti istuu siellä huilaamassa pääsemistä seuraavaan hallitukseen. Millään, vaikka kuinka yrittäisi olla positiivinen, myönteinen, niin kuin poliittis-sympaattinen, herraties mitä, niin tätä valiokuntaa ei saa niin kuin silmiensä edessä muunnettua raskaansarjalaiseksi perustuslailliseksi elimeksi. Jos näin on, niin tietenkin sen käyttämien asiantuntijoiden rooli korostuu. Katsokaa tuosta kirjasta hiukkasen, mä vedän sen kokonaan nopeasti yhteen. Meillä on 50 miestä itse asiassa, jotka kaikki on oikeustieteen pääosa valtiosääntöoikeuden professoria, jotka kirjoittaa lähes kaikki tärkeät lausunnot sille valiokunnalle. Se prosentti, jonka ne kokonaisuudessa ne kirjoittaa, 25-30% kokonaislausunnoista, mutta tosiasiallisesti itse asiassa asiallisesti ratkaisevista lausunnoista kirjoittaa valtavan paljon suuremman osan. Nämä henkilöt ovat tietenkin hyvin ammattitaitoisia muodollisesti. Mutta heidät on valittu virkaansa, jonka perusteella he toimivat asiantuntijoina aivan toisin perustein. Heidät on valittu sinne akateemisin perustein, johon ei liity minkäänlaista arviota heidän arvomaailmastaan, heidän perustuslaillisesta filosofiastaan. Asioita, jotka ainakin me, jotka seuraamme esimerkiksi Yhdysvaltain politiikkaa, tiedämme, että on täysin ratkaisevia, kun Yhdysvaltain korkeimpaan oikeuteen valitaan uutta tuomaria. Perustuslailliset kysymykset eivät ole arvovapaita.
Martin Scheinin, eräs näistä asiantuntijoista, hän on nyttemmin lopettanut asiantuntijalausuntojen kirjoittamisen, mutta yhtenä aikana hän kirjoitti niitä paljonkin, on hyvin voimaperäisessä kannanotossaan, jossa hän kommentoi Kimmo Sasin blogikirjoitusta, ottanut kantaa siihen, että tämähän on vain tiedettä. Kannanotto ja asiantuntijalausunnot perustuslaillisuuden tulkintaan on objektiivista tiedettä, joka seuraa lähes matematiikan tavoin hyväksytyistä dogmeista, doktriinista ja laista. Jokainen ajatteleva ihminen ymmärtää, että se ei voi pitää paikkaansa. Tietenkin näihin kysymyksiin liittyy hirveän paljon arvovalintoja. Ja siksi on niin hirveän tärkeää, että me ymmärtäisimme, että meillä täytyy olla toimiva etukäteisvalvonta, joka koostuisi ympäristössä, jossa ymmärretään painottaa ammattitaidon kautta erilaisia argumentteja ja niistä löytää johtopäätös, joka saa viime kädessä lainvoiman, mutta saa sen sitä kautta, että siinä on kontrastoitu erilaisista arvomaailmasta nousevia tulkintoja esimerkiksi perusoikeuksista. Me olemme tilanteessa, jossa me olemme ihmeellisellä tavalla, ja tämä on ehkä se vaarallisen juttu tässä, sotkeneet meidän perustuslaillisen tulkintaprosessimme roolit. Kaikkialla muualla maailmassa, yhteiskunnassamme, me olemme hyvin tarkkoja siitä, että roolit asianajana, tuomarina, kommentaattorina, asiantuntijana pitää olla toisistaan erillisiä. Valtionhallinnossa puhutaan aina siitä, että lainvalmistelun, normien anto ja valvonta ei saa olla yhdellä ja samalla viranomaisella. Mutta miten ihmeessä me olemme onnistuneet perustuslaillisuuden valvonnassa ja perustuslain tulkinnassa sotkemaan nämä roolit aivan täysin samoihin henkilöihin ja lisänneet siihen vielä yhden. Tuomarin, asianajajan, tulkitsijan ja valvojan lisäksi me ollaan lisätty sinne opettaja, koska tietenkin nämä kaikki henkilöt kirjoittavat myös oppikirjoja, jotta varmuuden vuoksi seuraava sukupolvi tulkitsee asiat täsmälleen samalla lailla kuin he itse ovat ne tulkineet. Ja tämä kaikki tehdään ilman, että meillä on erityisen avointa, dynaamista, julkista keskustelua näistä asioista. Tällä lailla olemme tavallaan vieneet osan politiikan ja yhteiskunnamme governance-järjestelmän toimivuuden avaimista pois niiltä, joille ne kuuluu. Me ollaan kaikki nähneet, miten monta kertaa Sipilän hallitus on törmännyt perustuslaillisiin kysymyksiin, joko julkisessa mediassa tai suoraan perustuslakivaliokunnassa. Se on tietenkin vain yksi aspekti siitä, että me ollaan tehty Suomen hyvin vaikeaksi hallita. Toinen aspekti siitä on tietenkin se, mitä Antero Jyränki kutsuu parlamentarisoinniksi. Se on kolmas kriittinen näkökohta, jonka haluan perustuslakimme tuoda. Me tarvitsemme toimeenpanevaa valtaa. Mikään yhteiskunta, mikään valtio ei voi toimia ilman, että sillä on toimielimiä, jotka voivat käyttää välitöntä toimeenpanevaa valtaa. Tietysti lain määräämissä puitteissa. Kekkosen perintönä meille syntyi yli koko poliittisen areenan voimakas aversio toimeenpanevaa poliittista valtaa vastaan. Se on hyvin ymmärrettävää, mutta siitä on nyt kulunut 25 vuotta. Just näin. Siitä on kulunut, tässä alkaa olla jo niin vanha, että se alkaa olla mennä niin kuin hieman sekaisin nämä. 35 vuotta, perkele, 35 vuotta jo. 35 vuotta kulunut Kekkosen perinnöstä, ja me ei ole vieläkään oikein päästy tästä yli. Me ollaan vieläkin tilanteessa, jossa valtaosa meidän politiikan keskustelustamme kohdistuu siihen, että on aina parempi, että valtaa hajautetaan, kuin että sitä keskitetään. Me pelkäämme lähes maaniteisesti vallan antamista jollekin elimelle, jollekin henkilölle, olkoon se kuinka demokraattisesti valittu tahansa. Ja tämä ongelma kilpistyy siinä, että sen seurauksena meidän politiikkamme näyttää tulleen yhä dysfunktionaalisemmaksi. Me yritimme siirtää valtaa presidentiltä pääministerille, unohtaen, että pääministeri ei ole itsenäinen toimija.
Pääministeri on vain koaliitionsa primus inter pares, ja ellei se koaliitio pääse yhteisymmärrykseen, jonka olemme nyt nähneet monessa keskeisessä uudistuskysymyksessä, tämä ei aina ole aivan helppoa, niin itse asiassa poliittinen kehityskulku ja päätöksenteko menee takalukkoon. Presidentin vallan siirtäminen pääministerille itse asiassa ei erityisen hyvin ole onnistunut. Me olemme yrittäneet parlamentarisoida, käyttääkseni Jyrängin verbiä, poliittista valtaa ja sen toimeenpanevaa valtaa antamalla eduskunnalle tehtäviä, jotka perinteisen vallanjako-opin mukaan ovat toimeenpanevia. Me olemme antaneet alun perin eduskunnalle päätösvaltaa esimerkiksi ydinvoimakysymyksistä, jotka ei perinteisesti sinne olisi kuullut. Me olemme sen jälkeen laajentaneet sen valtaa esimerkiksi valtion omistuksia koskevissa asioissa. Kun nyt seuraatte sote-keskustelua, niin huomaatte, että yhtäkkiä eduskunta istuu suuren joukon teknisten toimeenpanovallan piiriin kuuluvien kysymysten päällä tavalla, joka kerta kaikkiaan, ainakaan henkilöille, joilla on yritystausta, tuntuu ilmiselvältä, ei voi toimia. Ja lopulta me olemme antaneet valtiosääntötulkintaoikeutta kourallisille asiantuntijoille, jotka käyttävät tänään suurempaa valtaa, väittäisin, kuin yksikään yksittäinen valtioneuvoston jäsen, ilman että kukaan heidät siihen tehtävään on valinnut. He ovat saaneet tehtävänsä valiokunnan sihteeriltä tavalla, joka mun mielestä ei ole kunniaksi oikeusvaltiolle. Entä sitten? Kirja päättyy siihen, että heitän esiin 10 uudistusesitystä. Toiset niistä vaatii perustuslain muuttamista. Melko monta on sellaisia, että ne voi toteuttaa jopa ilman perustuslain muuttamista. Hyvin lyhyesti, ensimmäiset 3 niistä liittyy perustuslakivaliokunnan toimintaan. Ja ne on toteutettavissa vain ihan selkeästi tämän nykyisen järjestelmän puitteissa. Kyse on siitä, että sinne valittaisiin seniorempia ihmisiä, kansanedustajia, jotka aidosti osoittaa kiinnostusta perustuslain tulkintaan ja sen kysymyksiin, sen historiaan ja siihen liittyviin kysymyksen asetteluihin. Siihen, että sillä annetaan enemmän resursseja niin, että se ei ole niin riippuvainen asiantuntijoistaan. Ja kolmanneksi, että sen prosessia muutetaan, niin kuin Kimmo Sasi on ehdottanut, enemmän oikeudenkäyntiä muistuttavaksi niin, että siellä debatoi 2 näkemystä, miten se sitten käytännössä rakennetaan niin, että kummallakin osapuolella on selkeästi asiamiehensä, tekniset yksityiskohdat jätän muille, mutta se, että tämä prosessi saa enemmän formaalisia muotoja ja todella tuo esiin näkökohtia, eri näkökohtia tulkintakysymyksiä on erinomaisen tärkeää. Sitten mä luulen, että on täysin väistämätöntä, että meidän on saatava jonkunlainen perustuslaillinen jälkivalvonta tähän maahan. Sitä on esitetty erillisen perustuslakituomioistuimen ja toisaalta nykyisen korkeimman oikeuden puitteissa tapahtuvaksi, kumpikin käy. Tärkein asia on vain se, että se räikeä epäsuhta, että lakikirjoihin on päätynyt lakeja, jotka selkeästi ovat perustuslain vastaisia, saataisiin korjattua. Ja tästä tietenkin ilmeisin esimerkki on työehtosopimusten yleissitovuus, joka ei koskaan läpäisisi perustuslakivaliokunnan käsittelyä tänä päivänä. 5-7 ehdotus koskee ennen kaikkea tulkintaperinteen muodostamista. Tämä joustavuus, horisontaalisuus ja dimensiointikysymys, joka liittyy ennen kaikkea taloudellisiin, sosiaalisiin ja sivistyksellisiin oikeuksiin, mutta myös laajemmin, on saatava jonkunlaisen järjestykseen. Emme ole perustuslaillisessa tilassa, jos perustuslain muuttamiseen vaaditaan määräenemmistö, mutta joustavan tulkinnan puitteissa voidaan tehdä suurempia muutoksia yksinkertaisella valiokuntapäätöksellä. Meidän on palattava jonkunlaiseen doktriiniin, joka perustuu siihen, että perustuslaki tarkoittaa sitä, mitä se sen säätäjille tarkoitti ja mitä sen kieli kertoi silloin, kun se säädettiin. Ja tämä keskustelu on käytävä. Luulen myös, että meidän täytyy ratkaista kysymys toimeenpanevan vallan asemasta. Se on periaatteessa ratkaistavissa 2 tavalla. Joko me ratkaisemme sitä sillä tavalla, että kasvatamme takaisin presidentin valtaoikeuksia kohti, mutta ei siihen saakka, mitä presidentillä oli vuoteen 1992, 1995, 2000 saakka. Tai sitten me kasvatamme parlamentin valtaa tavalla, jossa kiinnitämme suurempaa huomiota meidän edustuksellisen demokratian perusominaisuuteen.
Suomi on maailman ääriesimerkki suhteellisen vaalitavan soveltamisessa. Väitän, enkä ole tutkinut ihan kaikkia maailman perukoita, mutta jos katsomme sivistyneitä eurooppalaisia pohjois-amerikkalaisia maita, missään ei löydy maata, joka kunnioittaa suhteellista vaalitapaa niin maanisesti kuin Suomi. Sillä on omat historialliset syynsä, mutta se ei ole onnistunut ratkaisu. Senkin voi itse asiassa helposti muuttaa. Muistakaa nyt, että esimerkiksi suuresti median rakastama Ranskan presidentti Emmanuel Macron sai ensimmäisellä vaalikierroksella Ranskassa kesäkuussa 32,3% äänistä. Hänen puolueensa sai 60,6% kansanedustajista. Tämä Ranskan järjestelmä voi ehkä olla äärimmäisesimerkki, mutta itse asiassa vastaavanlaisia mekanismeja on kutakuinkin jokaisessa Euroopan parlamentissa. Helpoin tapa antaa Suomen pääministerille ja sille koalitiolle, joka hänen takanaan hallituksessa on enemmän toimeenpanevaa valtaa, on itse asiassa pienentää vaalipiirien kokoa. Mitä useampi vaalipiiri, mitä pienempi vaalipiiri, sitä enemmän vaalien voittajat siitä hyötyvät. Sitä enemmän suuret puolueet siitä hyötyvät. Sitä kannattaisi harkita. Luulen myös, että kannattaisi harkita menokattoa, joka lyötäisiin kiinni eduskunnassa määräenemmistöllä. Ja lopuksi luulen, että olemme viime vuosina huomanneet, että se oli kyllä fiksu idea, että presidentti johtaa ulkopolitiikkaa. Ja mä luulen, että kun me mennään eteenpäin tästä, niin yhä useampi suomalainen tulee ymmärtämään, että kyllä se oli ihan fiksusti harkittu asia alkuperäisessä stolberilaisessa perustuslaissa. Näillä sanoin, ja tavallaan päättäen siihen, mistä aloitin, miksi mä nyt tän on halunnut kirjoittaa. Mitä mä enemmän maallikkona syventyy perustuslakiin, sitä enemmän semmoinen lievä myötähäpeän fiilis siitä tulee. Tämä voi kuulostaa nyt kepeältä, ei näin saisi sanoa. Ei perustuslain säätäjät vuonna 1995 tai 2000, näin uskallan väittää, tarkoittanut, että se näin toimisi. Tämä prosessi, jolla me tulkitsemme perustuslakiamme, ei ole oikeusvaltiolle kunniaksi. Ja siksi meidän täytyisi välttämättä tehdä sille jotakin. Mulla on joitakin esityksiä, teillä varmaan monta muuta. Kiitos. Jos mä tiivistän tämän sun erinomaisen tekstin ja esityksen pari virkkeeseen, niin ajatushan on siis se, että perustuslain nykyinen tulkinta on käsijarru, joka hidastaa ja suorastaan estää päätöksentekoa, joka vaikeuttaa hallituksen toimintaa. Meitä vaivaa toimeenpanovaje, tai niin kuin sanot, meille on syntynyt toimeenpanovan vallan tyhjiö, jonka täyttävät hallituksen ja parlamentin ulkopuoliset voimat. Ammattiyhdistysliike, lobbarit, yhden asian liikkeet. Ja tämä on se hiljainen vallankumous, joka meillä on tapahtunut. Johtaako meitä järjestöjunta? Mä oon enemmän huolestunut siitä, että meitä ei johda kukaan itse asiassa. Ja tietenkin sä siteerat melkein mua tuossa. Joo, se tyhjiö on alkanut täyttyä, mutta se ei ole täyttynyt tavalla, joka on erityisen produktiivinen. Ei tämä toimeenpanovan vallan tyhjiö ole täyttynyt millään niin kuin uuden tyyppisellä diktaattorilla tai millään uuden tyyppisellä määrätietoisella vallankäyttäjällä, vaan se on täyttynyt suurella joukolla niin kuin yksilöitä ja järjestöjä, joiden niin kuin yhteiseksi nimittäjäksi muodostuu se, että niillä on niin kuin sinä sanot, niillä on helvetin hyvä kyky vetää käsijarrua. Vaikka ne edustaa varsin pientä vähemmistöä, ammattiyhdistysliike edustaa sentään suht isoa vähemmistöä, monet muut paljon pienempää, niin heille tosiasiallisesti tässä prosessissa on syntynyt suhteettoman suuri vaikutusvalta. Mutta sitä vaikutusvaltaa harven käytetään niin kuin produktiivisesti viemään esityksiä eteenpäin. Sitä käytetään paljon useammin, vaan lyömään käsijarru kiinni. Sun näkemyksessä on siis se, että politiikka on muuttunut kaaosmaiseksi ja sellaiseksi jää. Sun arvio on se, että meillä on takana itsenäisen Suomen taloushistorian 17 heikointa vuotta. Haluatko se siis sanoa, että tällä perustuslain uudistuksella ja nykyisellä tulkinnalla Suomi on sitonut itsensä pysyvästi heikkoon, huonoon taloudelliseen kasvuun tai kasvun puutteeseen?
Jos me katsotaan, miten suomalaiset suhtautuu esimerkiksi juuri mainitsemani Emmanuel Macroniin, joka on erittäin tämmöinen niin kuin suosittu hahmo ja häntä pidetään suurena eurooppalaisena. Hänen uudistusohjelmansa Ranskassa, jossa vietän aika paljon aikaansa, sitä arvostetaan paljon enemmän Suomessa kuin Ranskassa. Kun te katsotte Macronin uudistusohjelmaa, niin itse asiassa sen voi suunnilleen niin kuin yksi yhteen siirtää Suomeen. Se on täsmälleen samaa, mitä täällä tarvittaisiin. Mutta se jännä asia niin kuin on se, että kun sä sitten yrität Suomessa alkaa sanoa, että miten nyt jos me synnytettäisiin tällainen ohjelma, Macronin ohjelma, otetaan se tänne, mitä tapahtuisi? Joo, no tietenkin ammattiyhdistysliike sanoo, että ei käy missään tapauksessa. Mutta voitte olla aivan varmoja, että siinä aika nopeasti tulee myös perustuslakivaliokunnan kannanotto, että ne ja ne osat tästä kyllä sotii niin kuin perustuslain vähintäänkin yhdenvertaisuusmääräyksiä vastaan tai jotain muuta. Eli toisin sanoen, kun me katsotaan maailmaa, kun katsotaan niin kuin ulkopuolisina eurooppalaisina muita maita, niin me ollaan kaikki yhtä mieltä siitä, että kyllä se uudistustarve on suuri. Me luetaan OECD:n raportteja ja kuullaan, että aivan välttämättömät työmarkkinauudistukset ovat nyt, ja onneksi ne nyt tulee Ranskaan, koska tämä tulee pelastamaan Euroopan. Eli me nähdään, mikä tämä on tämä malka toisen silmässä. Mä en koskaan osaa suomeksi tätä niin kuin raamatuksellista sitaattia. Mutta me ei huomata, että pentele, nämä ongelmat on vähintään yhtä isot täällä. Ja se huvittavin niin kuin juttu, se ei ole huvittava ollenkaan. Sen keskellä on se, että tämän kaiken keskellä, ainakin mikäli on uskoa yleensä elinkeinoelämää, on se, että yleissitovuus on niin kuin meidän työmarkkinoiden eniten jäykistävä tekijä. Ja jopa nämä paljon puhutut valtiosääntöoikeuden asiantuntijat on sitä mieltä, että sitä ei enää tänään pidettäisi niin kuin perustuslain mukaisena. Muotoilen kysymykseni hiukan uudelleen. Onko seuraavat 15 vuotta esimerkiksi, onko Suomi tuomittu hitaaseen taloudelliseen kasvuun, jos ei tapahdu sun ehdottamia tai vastaavan tyyppisiä muutoksia? No me tarvitaan enemmän kuin vaan näet muutokset siihen. Se on niin kuin se helppo vastaus. Mutta tosiasia on se, että ei tämä mikään niin kuin täysin selittämätön ihmeellisyys. Itse asiassa Matti Pohjolalla oli viime kansantaloudellisessa aikakauskirjassa aika pitkä tämmöinen dekomponointi Suomen talouskasvusta. Ei tämä niin kuin selittämätöntä ole, mikä on tapahtunut. Se on vaan, että se on aika pelottavaa. 17 vuotta surkeata kasvua, josta toistakymmentä vuotta nollakasvua. Vastaus sun kysymyksessä on, että ellemme me saa ensin tiettyjä perustuslaillisia edellytyksiä päätöksenteolle kuntoon ja sitten reformeja syntymään, niin ei meillä paljon tätä nopeampaa talouskasvua tule olemaan. Sä kaipaat presidentti-instituution vahvistamista. Olet sitä mieltä, että presidentin asemaa pitää vahvistaa, korostaa, rehabilitoida, miten vaan. Kuitenkin sä oot samanlaista mieltä, että Kekkosta ei kaipaa kukaan, tuskin sinäkään. Niin minkälainen presidentti meillä nyt pitäisi oikein olla? Minkälaisen presidentti-instituution sä haluaisit? Ja kaipaat nimenomaan ulkopolitiikan johtoon presidentiltä voimakkaampaa otetta. Entinen suurlähettiläs Hannu Himonen oli samaa mieltä, että nykyinen järjestelmä ei ole hyvä, mutta hän päätyi täysin päinvastaiseen lopputulokseen kuin sinä. Jos ihan tarkkaan sen luet, niin se on, ja sama yritin tuossa avajaispuheenvuorossa niin alleviivata, että mun suuri ongelma ei ole, niin onko presidentillä valtaa vai ei, vaan mun suurin kysymys on se, että jollain pitää olla se helkkarivalta. Ja mun huoli on se, että niin kuin teillä itseltä ja nettisivuilla on, että kun presidentiltä riisuttiin tämä valta, niin valtaosa siitä meni savuna ilmaan. Se ei siirtynyt pääministerille, vaan se vaan meni savuna ilmaan johtuen tästä koalitio-ongelmasta. Toisin sanoen, meidän pitää vahvistaa joko presidentti-instituutiota tai pääministeriä, ja pääministeriä voidaan vaan vahvistaa vaalitapauudistuksella. Tai sitten voidaan tehdä jossain määrin molempia, joka ehkä on se viisaan ratkaisu. Mutta jos saisin todella leikkiä niin kuin implisiittisesti sun kysymyksessä, mitä mä haluaisin tehdä? Joo, mä haluaisin antaa ulkopolitiikan johdon presidentille, mä haluaisin antaa pääministerin, hallituksen muodostajan valitsemisen presidentille, koska tämä juttu, että suurin puolue automaattisesti valitsee hallituksen muodostajan, se on ihan niin kuin dunkku. Ajatelkaa vaan niin kuin tilannetta, jossa sen sijaan, että meillä olisi nämä 4 suunnilleen tasasuurta puoluetta, niin meillä olisi yksi, sanokaamme persut, olisi pysyvästi 30%. Ja sitten itse asiassa, vaikka kaikki muut olisi heitä vastaan, niin heillä on niin kuin aina pääministerin paikka, ja siinä on järjen häivääkään. Myönnettäköön, että tämä on vain pääsääntöinen niin kuin esitys siinä alkuperäisessä
mietinnössä, mutta se joka tapauksessa ei toimi. Nämä kaksi asiaa mä antaisin presidentille, mutta sitten mä kyllä uudistaisin meidän vaalitapaamme ja uudistaisin sitä jakamalla maan, sanokaamme 50 vaalipiiriin, jolloin jokaisessa vaalipiirissä on keskimäärin 4 kansanedustajaa, joka automaattisesti johtaa siihen, että meillä tulee tietty vahvistus niin kuin vaalien voittajalle ja suurimmille puolueille ja RKPlle. Sä kuvasit tuossa äsken ansiokkaasti tätä meidän perusoikeudellistumiskehitystä ja perusoikeuksien roolia sinänsä. Sä kirjoitat tässä tekstissä, että aktivisteille perusoikeudet ovat valttikortteja. Kun niitä lyödään pöytään, kaikki muut kortit häviävät, olivat ne kuinka korkeita tahansa. Mitä tarkoitat tässä näillä muilla korteilla, tai mitä me ollaan menetetty täsmälleen tämän perusoikeudellistumisen myötä, paitsi nyt sitten tämä talouskasvu ja muutama muu asia? Kuka kärsii ensisijaisesti? Kansa kärsii, talouskasvu kärsii. Se mitä mä tarkoitan on sitä, että kun me ollaan laajennettu perusoikeuskäsitystä talouden puolelle, niin me ollaan laajennettu sitä puolelle, jossa ei ole mustavalkoisia ratkaisuja. Talouden puolella valitaan aina paras ratkaisu joukon erilaisten ratkaisujen niin kuin joukosta, joka ei ole tehtävissä tällaisilla niin kuin korkeilla eettisillä periaatteilla. Ne on tehtävissä pragmaattisilla, usein jopa kompromisseja sisältävillä ratkaisuilla. Ja probleema tässä on se, että kun olemme perusoikeusuudistuksen myötä nostaneet tiettyjä periaatteita, jotka kaiken lisäksi on varsin epäselvästi kirjoitettuja. Tällaisen valttikortti, tämä on Dworkinin käsite, tämä valttikortti, ei ole minun keksimä, asemaan. Jolloin se hetki, kun vaikka olisi kuinka tärkeä kysymys tahansa meidän edessämme, sanokamme sote-uudistus, niin kun lyödään perusoikeuskortti pöytään, niin kaikki on levällään. Ja tämä on tapahtunut jo nyt useita kertoja, en mene esimerkiksi työmarkkinauudistuksia, jossa tämä myöskin on tapahtunut. Tämä prosessi ei toimi. Ja meidän täytyy ymmärtää, että me voidaan suojata perusoikeuksia. Ja monet niistä on erittäin tärkeitä ja niitä pitää suojata. Mutta meidän täytyy ymmärtää, että osa siitä, mitä me nyt kirjaamme perusoikeuksiksi, on perusoikeuksia vain tietyssä käsitteellisessä mielessä, eikä se esimerkiksi merkitse sitä, ja tämä valtiosääntöoikeuden tuntijat itsekin myöntää, etteikö sosiaaliturvaa voisi joskus leikatakin. Äsken nousi jo ehkä odotetullakin tavalla esille nämä valtiosääntöoppineet, perustuslakivaliokunnan käyttämät asiantuntijat, niin sanottu valtiosääntöpapisto. Kuunnellaanpa, mitä tästä aiheesta sanoo yksi tämän papiston jäsenistä, professori Tuomas Ojanen. No toki oikeustieteessä, niin kuin millä tahansa tieteenalalla on omia suuntautumisia ja jopa koulukuntia, jos niin halutaan sanoa, mutta siltä osin kun on kysymys valtiosääntöoikeudesta, niin mä en näkisi varsinaisia koulukuntia, vaan enemmän on ehkä sitten kysymys siitä, että opetus- ja tutkimustoiminnassa on valtiosääntöoikeuden ihmisillä erilaisia painotuksia. Jotkut painottaa enemmän tällaisia institutionaalisia vallanjakoon, valtioelinten keskinäissuhteisiin liittyviä kysymyksiä, toiset taas enemmän perus- ja ihmisoikeuksia. No eihän me nyt tietenkään missään tyhjiössä olla ja tulla johonkin esimerkiksi perustuslakivaliokunnan kuulemiseen mistään niin kuin marssista, mutta uskaltaisin väittää, että me ollaan ainakin perustuslakivaliokunnassa kuultavat perustuslaki-ihmiset, niin me ollaan juristeja ja sieltä jo tulee sitten tiettyjä perusvaatimuksia sen suhteen, että miten toimitaan ja miten niin kuin, minkälaisen aineiston pohjalta ja metodien pohjalta lähdetään niin kuin etenemään, kun kullostakin niin kuin lakiehdotusta ja sen suhdetta perustuslaki- ja ihmisoikeussopimuksiin esimerkiksi mietitään, että jos on nyt verraten tuoretta esimerkiksi perustuslakivaliokunnan lausuntokäytäntöä tietystä asiasta tai Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen oikeuskäytäntöä, tai EU-tuomioistuimen oikeuskäytäntöön, niin sen kanssa sit pitää elää. Tietenkään ne ei välttämättä ole aina kiveen hakattuna, mutta siltä osin varsinkin kun on kysymys jostain Eurooppa-tuomioistuimen oikeuskäytännöstä, niin ei ole lihaksia Suomessa lähteä sitä niin kuin vastustamaan. Julkisessa keskustelussa
vähän liikaa aliarvioidaan itse sitä perustuslakivaliokunnan sisäistä keskustelua ja sen merkitystä ja näitä valiokunnan jäseniä, että luodaan sellaista vaikutelmaa, että he on vain joku niin kuin mekaaninen suu sille, mitä jotkut perustuslakivaliokunnan asiantuntijat sanoo. Ei mun mielestä se mene lainkaan niin, että joissain kysymyksissä ehkä asiantuntijoiden näkemyksillä on enemmän painoarvoa, joissain taas vähemmän. Ja huomattavaa niin kuin tosiasiallinen vallankäytöllinen rooli on sitten myös näillä valiokuntaneuvoksilla. He kumminkin tekee hirveän paljon sellaista tosiasiallista päätöksentekovaltaa käyttävää tekemistä. Esimerkiksi alkaen siitä, että he yleensä niin kuin mun tietääkseni sommittelee sitä, että keitä ylipäätään tietystä lakiehdotuksesta kuullaan asiantuntijoina. He myös laatii sen niin kuin luonnoksen perustuslakivaliokunnan lausunnoksi ja jokainen, joka on ollut missään komiteassa tai toimikunnassa sihteerinä tai jäsenenä tai puheenjohtajana tietää sen, että kuin suuri merkitys on loppujen lopuksi sillä ensimmäisellä paperilla, olkoonkin, että se on vasta se luonnos. No niin, Ojanen näytti olevan sitä mieltä, tai hän sanoi, että heidän kätensä ovat sidotut ja että kyllä se perustuslakivaliokuntakin jotain osaa. Samaa mieltä hän näytti olevan sun kanssa siitä, että asiantuntijan kutsuva virkamies on aika suuressa roolissa. Mitä tämä herätti? No, tämä herätti kaksi keskeistä niin kuin reflektiota. Toinen on se, että kun hän sanoi, että meillä ei ole koulukuntia ja meillä on painotuseroja, niin itse asiassa tämä on just asia, joka pelottaa mua. Koska todellisuudessa me ollaan rakennettu niin voimakas koulukunta tai doktriini tämän taustalle, jonka niin kuin on jo puolen vuosisadan ajan niin kuin viety eteenpäin oppikirjoilla, opetuksella ja tietenkin sitten virkanimityksillä tämän piirin puitteissa. Mä oon huolestunut siitä, että täällä ei ole koulukuntia. Mä näkisin mielelläni 2 tai 3 täysin erilaista tulkintakoulukuntaa, jotka sitten kisailisi tämän eduskunnan valiokunnan tai jonkun tuomioistuimen edessä. Sitten Tämä oli niin kuin itse asiassa häkellyttävän rehellinen, tämä toinen osa hänen kuvauksestaan ehkä, niin kuin mä sanon tuossa aikaisemmin, teidän täytyy muistaa, että tämä koko järjestelmän logiikka perustuu siihen, että niin kuin, siis ennakkovalvonnan logiikka perustuu siihen, että eduskunnan perustuslakivaliokunta on ammattitaitoinen ja niin kuin raskaan sarjan niin kuin valiokunta. Ja jolloin tietenkin kenen tahansa, joka haluaa puolustaa tätä järjestelmää ja omaa asemansa siinä järjestelmässä, täytyy kehua eduskunnan perustuslakivaliokuntaa, koska ellei hän sitä tee, niin itse asiassa tämä looginen korttitalo romahtaa kasaan. Ja mä haluaisin siksi niin kuin kiinnittää vähän teidän huomiota siihen. Sitten tämä rehellisyys siinä, että varsin paljon valtaa tässä käyttävät asia, johon vain viittaan ohimennen tuossa kirjassa, koska mä en tunne sen yksityiskohtia, mutta Ojanen tuntee sen paremmin. Se on ihan selvä tietenkin, että tällä on tämän doktriinin, tavallaan Ben, se todellinen ylipapista on nämä valiokuntaneuvokset, jos Ojasen on uskomista. Ja tällä lailla, niin kuin, tämä on ihan häkellyttävää, että hän tavallaan kertoo, joo, että tässä on yksi doktriini ja me ja sitten nuo valiokuntaneuvokset, me katsotaan, että se pysyy kasassa ja kyllä ne on erittäin ammattitaitoisia ne kansanedustajat. Sä olet sitä mieltä, että me tarvittaisiin perustuslakituomioistuin. Miten sellainen koottaisi? Ja nyt vähän tyhmä kysymys, eikö siellä nyt kuitenkin olisi sitten nämä samat ihmiset? Eikö tämä silloin meillä olisi vain niin kuin sama joukko kiinteämmässä muodossa, jota tätä tulkintaa tekisi? Mikä siinä oikein muuttui vai olisiko sun mielestä hyvä tällainen virolainen ratkaisu, että se olisi korkein oikeus, joka tämän hoitaisi? No, siinä on puolin ja toisin. Siis perustuslakituomioistuin on enemmän poliittinen elin kuin meidän normaali korkein oikeus, puhumattakaan korkeimmasta hallinto-oikeudesta. Se on elin, joka usein, otan nyt esimerkin Yhdysvalloista, jossa se todella aidosti, se nimitysprosessi on hyvin poliittinen. Tiedätte, se koostuu 9 tuomarista, jotka valitaan elinikäisesti ja se on presidentin esityksestä, jolloin siinä on niin kuin tietty kierto, ne istuu siellä 20-30 vuotta ja siellä on valitsee tietty tasapaino, joka 60-70-luvulla meni liberaalille puolelle ja 80-luvulla meni konservatiiviselle puolelle, mutta joka tapauksessa. Siis korkeimman oikeuden tehtävät ja kokoonpano on hieman toisenlainen kuin mitä ehkä olisi ideaalista perustuslakituomioistuimelle, mutta
niin kuin, mitä mä sanoisin, I can live with it. Tärkeintä on se, että tähän tulee joku niin kuin prosessi, joka todella poikkeaa tästä nykyisestä, jota kuvaan jonkinasteiseksi häpeäpilkuksi oikeusvaltiossa. Sä olet voimakkaasti myös sitä mieltä, että tämä meidän suhteellisen vaalitavan kunnioitus on liian kirjaimellista, liian jäykkää. Meidän täytyisi jollain tavalla tehdä, niin kuin sä kuvasit, jotain järjestelyjä, joilla vaalien voittaja hyötyisi. Sä viittasit tähän vaalipiirijakoon, joka olisikin tietysti tavallaan elegantti ratkaisu. Voisitko sä kuvitella menevässä vielä pidemmälle tämmöiseen kreikkalaiseen bonukseen suoraan niin kuin lisämandaattiin? Ja mitä tällainen järjestely aiheuttaisi tämän poliittisen järjestelmän legitimiteetille? Mitä ihmiset siitä ajattelis? Se ei ole kovin suosittu tulkinta nykymaailmassa. Mennään takaisin tuohon sun käytännön kysymyksen lopuksi. Muistuta mua sit siitä, kun mä oon kuitenkin unohtanut sen siinä vaiheessa. Mutta mennään tähän, kun sä kysyt legitimiteetistä. Ajattele, mitä meidän järjestelmä nyt tekee. Ja mä otan esimerkiksi tässä edelliset eduskuntavaalit, koska monet meistä runsaat 6 vuotta sitten muistan, että hallituksen muodostamisen silloin, jos istuttiin kuukausikaupalla tuolla Säätyjen talolla, kokoomus oli voittanut vaalit, Jyrki Katainen yritti muodostaa hallitusta, mutta Kepu oli ottanut turpinsa ja Kepu sanoi heti suoraan, me ei mennä hallitukseen. Ja tämä johti siihen, että Jyrki Katainen oli täydellisen kiristyksen kohteena läpi koko sen prosessin. Ne meistä, jotka puhuu hänen kanssaan sen aikana, tiedämme varsin hyvin, että hän koki sen joka päivä ja lopputulema oli Suomen ehkä surkein hallitusohjelma, ainakin viimeisen sukupolven tai 2 aikana, jossa käytännössä sosiaalidemokraatit, vaikka olivatkin hävinneet vaalit, pääsivät vaanmestariasemaan, jossa he tosiasiallisesti dikteerasivat hallituksen ohjelman, jossa hallituksen muodostaja oli kokoomuksen puheenjohtaja. Jos mikään syö politiikan legitimiteettiä, niin mielestäni se on tämä, että hallituksen ohjelma, oikeastaan se sanellaan puolueesta, joka on juuri menettänyt helkkarimoisen määrän vaaleja ja saanut, mitä demareilla oli, 17-18% silloisesta kannatuksestaan. Ja osin itse asiassa mä menisin niin pitkälle, mä sanoin, että jos te katsotte, miksi ihmiset on frustroituja politiikkaa, miksi ne äänestää niin ihmeellisellä tavalla, ei vain Suomessa, vaan muuallakin, mä luulen, että se heijastaa osin tällaisia asioita. Ja siksi, takaisin tähän asiaan, tavalla tai toisella meidän täytyy ainakin ymmärtää, että ne prosessit, joilla me synnytämme koaliitioita meidän nykyisen poliittisen järjestelmän puitteissa, on hyvin kaukana optimaalisesta taloudellisesta prosessista, jota mä niin kuin kauan sitten taloustieteilijänä sitä kutsuisin. Ne on itse asiassa prosesseja, jotka on ihan täynnä erilaisia kuoppia, joista hyvä esimerkki on tämä hallitusmuodostaminen 6 vuotta sitten. Ne eivät tuota mitään, joka on edes lähellä optimaalista lopputulosta, ja joskus ne voi tuottaa siis suoranaisen parodian. Ja tästä syystä pitää miettiä, että olisiko kuitenkin tehokkaampaa, fiksumpaa korjata jonkin verran meidän vaalijärjestelmää vähemmän suhteelliseksi voittajia ja suuria suosivaksi, kuin joutua tähän ainaiseen koalitiorumbaan, jossa voi käydä lähes miten vaan, ja jossa tosiasiallisesti äänestäjien mielipidettä voidaan halveksia kuinka paljon tahansa. Oliko tässä nyt se asia, josta mun piti sua muistuttaa? Ei, tässä mä vastasin siihen. Nyt tällä kertaa muistis kulas. Kuunnellaan, mitä näistä sun näkemyksistä on mieltä oikeusministeri Antti Häkkänen. Perustuslakivaliokunnalla on aika pitkään vakiintunut toimintatapa, jossa kuullaan laajasti asiantuntijoita, mutta siellä jo tällä hetkellä itse asiassa on hallituksen tietyn esityksen puolustajina nämä virkamiehet, jotka ovat lakiesityksen taustalla valmistelleet. Mutta tietysti harkinnan-arvoinen kysymys on se, että riittääkö niin kuin kulloisessakin tapauksessa valtiosääntöoikeudellinen ekspertiisi korkealla tasolla, erityisesti niin, että kyetään ihan uskottavalla tasolla myös tieteellisesti haastamaan tavallaan muut valtiosääntöasiantuntijat. Jos vaalijärjestelmä on sellainen, että se suosii ja kannustaa siihen, että on vakiintuneita isoja puolueita ja sitten nämä vakiintuneet isot puolueet päätyvät hallitukseen, niin totta kai se tuo jäntevyyttä ja varmasti vakautta myös politiikan tekemiseen. Mutta sitten toisaalta niin aika paljon on poliittisesta kulttuurista kiinni se. Niin kuin Ruotsissa nähdään, että siellä lähdetään hyvissä ajoin
tarjoamaan kansalaisille tällaista äänestäjän kuluttajasuojamallia, jossa on blokkijärjestelmä, että kohtuullisen niin kuin ei-sosialistisesti ajattelevat puolueet ryhmittyvät keskenään jo ennen vaaleja ilmoittavat, että suurin piirtein tällaista politiikkaa olisi tulossa, jos nämä muutamat puolueet nyt sitten voittavat ja päätyvät hallitukseen. Ja sitten taas vasemmistopuolueet sanovat, että suurin piirtein sortista politiikkaa tulisi, jos heidän porukka saa enemmistön. Eli se on myös poliittisesta kulttuurista kiinni, mitä tarjotaan puolueille. Suomessa tietysti nyt on se haaste, että meillä on paljon myös sellaisia puolueita, ketkä tietysti vähän keikkuu sitten siinä rajapinnassa, että onko nyt sitten vasemmalla vai oikealla. Huomasin, että sä nyökyttelit kevyesti kohdassa, jossa Häkkänen puhui blokkivaaleista. Näyttäisi olevan taas kerran niin, että ruotsalaiset on onnistunut tekemään jotkut asiat paremmin kuin me. Tästä alkaa nyt tulla pikkusen jo niin kuin sketsin aihe, mutta että siellä on onnistuttu luomaan järjestelmä, joka on voimakkaan, hallitus, joka on voimakkaan pääministerin vetoinen. Hallitus ja pääministeri kertovat tahtonsa ministeriöille, eikä päinvastoin niin kuin Suomessa tapahtuu. Mikä Ruotsissa on niin eri tavalla, että siellä onnistutaan ja meillä ei? Ei se niin hirveän hyvin toimi Ruotsissakaan ja itse asiassa se rakoilee kummatkin allianssit, siis sekä tämä varsinainen allianssi että demareiden ja vihreiden yhteistyö koko ajan. Sehän on sitten riippuvainen vasemmistopuolueen tuesta ja tällaista. Mutta tietenkin se on, niin kuin Häkkänen sanoo, se on niin kuin kulttuuri- tai perimäero. Niin kuin, jos suomalaiset saataisiin ensin ymmärtämään, että tämmöinen niin kuin laajan pöydän ympärillä käytävä koaliitioneuvottelu ei yleensä toimi hirveän hyvin ja että sen puitteissa on hirveän paljon pelaajia, joilla on veto-oikeus, joka sitten tuottaa ihmeellisiä tulemia, joista tämä 6 vuoden takainen hallitusohjelma on niin kuin kammottavin esimerkki. Kyllä Ruotsissa on tehty erehdyksiä tämä decemberöverenskommelsen, jolla niin kuin, porvarilliset puolueet sitoutuivat kannattamaan demareiden budjettiesitystä ehdoin, että he saivat riittävästi omaa porukkaa sen taakseen. Oli meille ulkopuolisille täysin käsittämätön ja sehän kaatui sitä aika nopeasti, koska moderaattien sisällä se itsekin se kaatui. Mun pointsi on yksinkertaisesti se, että joo, siis blokkipolitiikan synnyttäminen olisi jo merkittävä askel eteenpäin Suomessa. Sehän on kuluttajasuoja-asia, niin kuin Häkkänen sanoo. Eihän äänestäjät voi äänestää niin kuin ne teki vuonna 2011 ja saada hallitusohjelman, joka oli se, joka siitä syntyi. Se olisi suora missä tahansa kuluttajaoikeudessa, ne olisi tuomittu ja todettu, että tämä skeida pitää vetää takaisin. Ja anteeksi sanan käyttäni, mutta se on ihan uskomatonta äänestäjien halveksuntaa, että jotain tällaista voi tapahtua. Ja siinä mielessä tietenkin jo blokkipolitiikka on merkittävä askel eteenpäin. Sanotaan, että tässä on 2 agendaa, valitkaa niiden välillä. Koko idea edustuksellisessa demokratiassa on se, että on paljon monimutkaisia kysymyksiä, joiden niin kuin seurausvaikutuksia erilaisilla alueilla on niin vaikea hahmottaa, että niitä ei voi niin kuin jatkuvasti panna kansanäänestykseen, vaan meillä täytyy olla edustuksellinen demokratia. Ja tavallaan blokkipolitiikka on sen edustuksellisen demokratian ehkä käytännössä toimivin muoto niissä puitteissa, joilla me itse miellämme demokratian. Mitä mieltä sä olet näistä niin sanotuista uusista demokratioista, tyyppiä Singapore, Etelä-Korea, Taiwan, jossa vallitsee hyvin laaja kansallinen yksimielisyys siitä, että siellä niin kuin taloudellinen kasvu on se yhteinen keskeinen tavoite. Siellä on aika voimakkaan keskusjohtoisia ohjelmia sen toteuttamiseksi ja siellä on ratkaistu koalitio-ongelmat tätä kautta. Singaporehan on varsin mielenkiintoista. Usein sanotaan, että se on tällainen hallinnon Silicon Valley, että siellä on onnistuttu tuottamaan hyvin toimivia ratkaisuja, hyvin toimiva terveydenhuolto, maailmanluokan koulut, laki ja järjestys ja kaikki tämä julkisella sektorilla, joka on suunnilleen puolet länsimaisesta. Onko Singaporesta meille esimerkiksi? On siinä varmasti joltain osin, mutta nyt täytyy muistaa, että me ollaan hirveän erilaisia ja meidän niin kuin kulttuuri, poliittinen traditiomme on hirveän poikkeavia, on niin kuin vaikea vastata niin yksinkertaiseen kysymykseen, että onko nämä niin kuin hyviä tai Demokratianahan Singapore ei ole varmasti meidän mieleemme. No, se on. Kyllä siellä äänestetään. Lee Kuan Yew valittiin aina uudelleen samalla lailla. Hyvin esivalituista ehdokkaista. Joo, mutta siis siinä täytyy muistaa, että nyt kun meillä on Kiinan kommunistisen puolueen puoluekokouskaan vieläkin meneillään, niin tietenkin täytyy muistaa, että se häkellyttää, kun sit jossain lehdessä oli tämmöinen, että kysyttiin, että jotain kiinalaisista, mitä mieltä
mieltä ne on niin kuin järjestelmänsä toimivuudesta ja muuta. Ja sitten ne sanovat, että onhan tämä nyt täysin ylivoimainen läntimäisen järjestelmän, että meillä niin kuin koulutetaan ja valitaan ja koulutetaan ja valitaan ja sitten lopuksi todetaan, että kyllä tämä on hyvä mies ja oppinut, sitten valitaan hänet puolueen pääsihteeriksi. Siis eihän se ole kapitaalin typerä argumentti. Se sotii kaikkea sitä vastaan, mitä me ollaan opittu pohjoismaisen demokratian puitteissa pitää kunniassa. Mutta tosiasia on se, että me ollaan, jos he ovat joutuneet yhteen niin kuin vähäkään demokratiaksi kutsuttavan niin kuin spektrin äärilaitaan, niin me ollaan hyvin lähellä sitä toista, missä me ei enää kiinnitetä minkäänlaista huomiota tämän prosessin puitteissa kokemukseen, ammattitaitoon tai jotain muuta, vaan itse asiassa, no en halua nyt loukata yksittäisiä poliitikkoja, mutta tiedätte suunnilleen, mitä minä tarkoitan, eikö totta? Ja tässä mielessä on niin kuin tietenkin lausumaton asia kaiken tämän taustalla on tietenkin se, että politiikkahan ei ole erityisen suosittua enää. Politiikka ei välttämättä vedä puoleensa läheskään parasta jengiä, plus että siitä on tullut oma karjääritiensä. Sehän on lähes sulkeutunut. Juhan on nyt poikkeus siitä, että sä oot hypännyt muualta politiikkaan, mutta sulla on muitakin erikoispiirteitä, eikö totta? Jotka on myönteisiä. mutta mun pointsi on noin niin kuin lyhyesti se, että mehän ei enää, politiikkaa ei arvosteta niin kuin ennen, ja se johtaa yksinkertaisesti siihen, että me olemme hyvin toisenlaisessa ympäristössä kuin Singapore, mainitsemat nämä niin kuin uudet demokratiat, puhumattakaan sitten uusista ei-demokratioista niin kuin Kiinasta. Hyvä yleisö, nyt on teidän vuoronne. Viitatkaa näkyvästi ja kun saatte mikrofonin, niin esitelkää itsenne. Ihan kaikkia teitä en taida tuntea. Kiitos ja kiitos kauniista sanoista. Samoja pohdintoja on ollut itselläkin, mutta 2 kriittistä kysymystä. Ensimmäinen olisi, että eikö kuitenkin tämmöinen hidasliikkeinen parlamentarismi ole turvallisempi kuin vahva presidenttivalta tällaisessa populistisessa kylmän sodan jälkeisessä maailmassa, jossa presidentiksi voidaan myös valita ranskalaisittain Mélenchon tai Le Pen tai USAssa Trump. Siinä on omat uhkakuvansa, joku aika kielteinen henkilö voi saada enemmistö. Ja toinen huomautus tähän, tai kriittinen kysymys on, että käykö tässä kirjassa ja ajattelussa kuitenkin niin, että puet perustuslakiongelman muotoon sen, mikä itse asiassa on vain suomalaisen poliittisen ajattelun ongelma. Ainakin ulkomailta tullutta hätkähdyttää se, että tietynlainen tällainen taloudellisten oikeuksien tai niin kuin vasemmistopopulismin ajatus on vain Suomessa niin vahva. Nykyinen perustuslakikin on kirjoitettu aikana, jolloin pääoman liikkuvuus ja väestön ikääntyminen ei ollut oikein iskostanut sitä mieliin, miten vaikeaa on tehdä realistista hyvää talouspolitiikkaa markkinataloudessa, hoitaa julkistaloutta hyvin ja uskaltaa myös puhua yksilön velvoitteista suhteessa julkistalouteen, eikä vaan taloudellisista oikeuksista. Ja kun olen ainakin itse ajatellut, että koitan muuttaa näitä ajattelutapoja niin, että voidaan pelastaa Suomen julkistalous, ja silloin nämä ajattelutavat on itse asiassa suurempi este kuin perustuslaki konsanaan. Kiitos. Noin hyvin lyhyesti. Ensinnäkin vielä kerran, enhän minä nyt halua Kekkosta takaisin. Ei tässä minkälaisia esityksiä rakentaa vastaavan voimakasta presidenttiinstituutiota. Ja kaiken lisäksi vaihtoehto oli se, että niin kuin pääministerin asemaa todella vahvistettaisiin, koska jonkun mainitsit Trumpin. Yhdysvaltain perustuslain keskeisempiä ajatuksia, niin kuin hyvin tiedät, on checks and balances. Että itse asiassa on koko ajan vastavoima, mutta se vastavoima ei ole rakennettu saman hallintohaaran sisään, vaan toimeenpaneva valta on hyvin handussa, jos näin saa sanoa, mutta sitten se kohtaa lainsäädännön ja tuomioistuinkäytännön niin kuin rajat, kun sitä sovelletaan. Ja mä luulen, että se on verrattomasti parempi systeemi kuin se, että niin kuin meillä rakennetaan jokaisen hallintohaaran sisään näitä checks and balanceja. Se, että kansa voi valita ihmeellisesti joskus, niin se me olemme oppineet, ja jotenkin mun mielestä ei oikein samanaikaisesti sanottavissa, että voi herranen aika,
kansa voi valita typerästi ja sitten sanoa, että demokratia on korkea arvo. Jotenkin näin niin kuin täytyy sovittaa yhteen. Mä luulen, että tämä checks and balances on se paras tapa sovittaa ne yhteen. Sitten sulla on tietenkin hyvä pointsi tuossa, kun sä sanot, että niin kuin kulttuuriympäristöpolitiikassa Suomessa on toisenlainen. Matilla oli aina semmoinen ihmeellinen nelikenttä, jossa verrattiin niin kuin suomalaisen äänestäjän kannanottoa kahteen tämmöiseen keskeiseen, mä en muista enää mitä ne kysymykset oli, mutta osoittautui, että suomalaiset kokoomuslaiset ajatteli suunnilleen kuin ruotsalaiset demarit. Ja sä, Juhana, otti oikeastaan sen personifikaatio. Kysymys oli tuloeroista ja maahanmuutosta. Joo, ei, mutta mä tarkoitan tätä suurella kunnioituksella, mutta mun pointsi onkin juuri se, että sä oot ihan oikeassa, mutta ihan niin kuin sinäkin, mä luulen vaan, että meidän on pakko muuttaa myös instituutioita. Me ei saada tätä kulttuuria muutettua ilman tiettyjen instituutioiden, joista mä tässä puhun, muuttamista. Henrik Lax, tack Nalle, det är alltid uppfriskande att lyssna på dig. Minä olin itse eduskunnassa, kun tämä perustuslaki hyväksyttiin. Ja meidän täytyy muistaa, että se tapahtui kansainvälisessä suvantovaiheessa. 2 asiaa on jäänyt minua askarruttamaan. Ja ehkä sinä välillisesti kosketit toista niistä. Eli tämä toimeenpanovalta. Minä sanoisin, että millä lailla maata johdetaan kansainvälisessä kriisissä ja ennen kaikkea, miten maa valmistautuu. Policy shaping ulko- ja turvallisuuspolitiikan alueella on nyt täysin hajalla valitettavasti sen jälkeen, kun tämä uusi perustuslaki tuli hyväksytyksi. Jaakko Iloniemi kiinnitti huomiota tähän jo joitakin vuosia sitten ja totesi, että me olemme hyvin paljon nyt riippuvaisia siitä, kuka sattuu olemaan näissä eri tehtävissä. En tiedä, minulla itsellä ei ole tähän policy shaping hommaan reseptiä, mutta joskus kun vertasit Ruotsiin, niin siellä ainakin tämä Försvarsberedningen, vaikka sille on naurettu täällä, niin se tuottaa erinomaisen vahvoja edellytyksiä Ruotsin poliittisille päättäjille tehdä sekä radikaaleja päätöksiä että viedä ne läpi. Tämä on mun huoleni, en tiedä voitko siihen jotain tuoda. Se toinen asia, johon sinä päädyit, oli se, että tarvitaan perustuslakituomioistuin. Minä kuvittelin eduskunnassa, että tämä jälkivalvonta, joka tuli, että se riittäisi. Mutta kun Helsinki sai kaapata Sipoon, minäkin päädyin siihen, että me tarvitsemme perustuslakituomioistuin. Joo, siis niin kuin mä sanoin, mun mielestä olisi luonnollista, että varsinkin ulkopolitiikan alueelle, joka näyttää niin kuin merkitykseltään korostuneen viimeisen 5 vuoden aikana, meidän täytyisi saada niin kuin suurempi koheesio ja selkeä niin kuin johtava asema siihen presidentille. Tietenkin niin, että pääministeri ja ulkoministeri vaikuttaa siihen myöskin kollegiossa. Tällä hetkellä meillä ehkä käytännössä kutakuinkin on jotain sinne päin, mutta se riippuu hirveän paljon persoonista ja mä haluaisin sen takaisin perustuslakiin. Timo Metsola, lähdetään siitä, että perustuslakia muutetaan. Nyt kysymys liittyen poliittiseen realismiin. Eli kuinka näet, että tämä prosessi voisi käytännössä edetä tässä ajassa? Ja kenen varaa lasket toivon sen käynnistämisessä? Joo. Ensinnäkin, nyt mä voin, se on yksinkertainen vastaus sanoa, että mä oon poliittinen amatööri. Mä oon todistanut sen julkisessa keskustelussa niin monta kertaa, että mä oon poliittinen amatööri. Että multa ei pidä kysyä tämmöisiä käytännön poliittisia kysymyksiä. Kuitenkin mä hyväksyn kysymyksen. Mulle on häkellyttävää se, että Suomen porvarillinen eduskunta vuonna 1995 ja 2000 hyväksyi nämä perustuslain Henrikin myötävaikutuksella. Se ei ollut sun vika. Ja monen muun täällä läsnä olevan, saisin näin sanoa. Ja mä ymmärrän tietenkin, että perustuslain muuttamiseen tarvitaan aito ja syvä kansalaiskeskustelu, ja se vie pitkään. Mä luulen, että jotkut mun esityksistä, kuten presidentin valtaoikeuksien niin kuin lievä kasvattaminen, itse asiassa voisi saada laajan tuen.
ulkopolitiikan alueella. Mä luulen, että me ollaan ehkä kypsymässä siihen. Mä en luule, että perusoikeuksia pystyy merkittävällä tavalla perustuslakimuutoksella muuttamaan. Se ei tule koskaan menemään vasemmistolta ja vihreiltä läpi. Ja se tarkoittaa sitä, että siltä osin toivon parhaimmillaankin vain sitä, että me saamme tulkinnallisen doktriinin, joka alkaa hissuksen kestää niin kuin tulkinnallisia muutoksia ja pystymme hissukseen ymmärtämään, mitä nämä määräykset tarkoittaa. Määräyksiä itsessään perustuslain ensimmäisessä 22 pykälässä en usko, että tullaan muuttamaan. Ja tämä tarkoittaa siis sitä, että joo, presidentin osalta mä luulen, että voidaan tehdä. Tämän lisäksi mä sitten sanoisin, että monet näistä esityksistä, joita mä teen, joo, ja vielä yksi asia. Mä luulen, että perustuslakituomioistuimen aika on voinut tulla. Mä luulen, että sekin voisi mennä läpi eduskunnassa. Mutta niin kuin sanoin, perusoikeuksien muuttaminen eduskunnassa varmaankin on mahdotonta. Sitten täytyy muistaa, että esimerkiksi vähemmän suhteellinen vaalitapa on toteutettavissa ilman perustuslakimuutosta juuri minun esittämälläni useamman vaalipiirin mallilla. Ja tällä lailla tietenkin itse asiassa aika monet näistä mun ehdotuksistani on itse asiassa toteutettavissa minun näkökulmastani, vaikka tiedostan täysin sun kysymyksessä lähtökohdan. Sä totesit tässä, että perustuslaki ja ainakin sen tulkinnat on tietynlainen käsijarru Suomen kehitykselle. Tämä Suomen talousnobelisti Holmström on ottanut esille toisen hidasteen. Se ei välttämättä ole käsijarru, mutta ehkä nopeuden rajoitin suomalaisessa politiikassa. Hän on puhunut siitä, että meillä pääministerin ja muiden poliitikkojen aika menee tyhjänpäiväisten asioiden kommentoimiseen medialle, jolloin heillä ei ole riittävästi aikaa niin kuin ajatella suuria asioita ja Suomen tulevaisuutta. Mitä mieltä olet tästä? No, mä en tietenkin nykyisen pääministerin ajankäyttöön yksityiskohtia en tunne. Olen joitakin hänen edeltäjänsä ajankäyttöä tuntenut vähän paremmin ja varsinkin hänen edeltäjän osalta voisin kyllä sanoa, että Jyrki Kataistahan kritisoitiin julkisuudessa voimakkaasti delegoivasta johtamistavasta ja mä luulen kyllä, että sinällään niin kuin aikarajoite ei ollut esimerkiksi Jyrkin kohdalla se ongelma, vaan hänen kohdalla ongelma oli just tämä onneton hallitusohjelma, josta olen puhunut tästä jo monta kertaa. Beni on tietenkin oikealla asialla, kun hän sanoo, että pitäisi ajatella näitä suuria asioita, mutta mä luulen, että rajoitteena ei ole ajan riittävyys, vaan rajoitteena on kyllä poliittinen kulttuuri, se mikä poliittinen kulttuuri ja tietyt poliittiset instituutiot. Ja tässä mielessä mä olen samaa mieltä Benin kanssa siitä, että on ongelma, mutta mä en luule, että hän koputtaa oikean ratkaisun ovea. Joo, Jenni Karjalainen Insinööriliitosta. Tämä vahvan johtajan kaipuu jotenkin muistuttaa keskustelua, mitä mä usein käyn mun isän kanssa. Mä en ole itse ihan niin kuin vakuuttunut, mä jaan kyllä sen huolen siitä, että onko Suomella visio ja mihin suuntaan me ollaan menossa ja tiedetäänkö me vai hapuillaanko me vaan pimeässä. Mutta mä en ihan usko siihen, että nykyajan niin kuin kompleksissa maailmassa niin vahva johtajuus voisi olla se ratkaisu. Mutta mä halusin tälle ammattiliiton edustajana, kun tässä tuli vertauksia Ranskaan ja Macronin uudistuksiin, mun mielestä se on jossain määrin epäsopiva ja ehkä myös epäreilu. Suomalaisilla ammattiyhdistysliikkeellä on perinteisesti ollut vahva rooli, mutta me ollaan myös kannettu aika vahvasti sitä vastuuta ja ollaan niin kuin merkittävästi maltillisempi kuin etelä-eurooppalaiset vastinparimme. Mutta mun varsinainen kysymys koskee sitä yleissitovuutta, joka tässäkin nousi esille, kun mulla on jäänyt epäselväksi, että yleissitovuus kuitenkin on ollut meillä jo käytössä monta vuosikymmentä, niin mikä on maailmassa muuttunut, sanotaan Nokian noususta jo 10 vuodessa niin, että yleissitovuudesta on tullut merkittävä este talouskasvulle? Kiitos. Yleissitovuus on aina ollut merkittävä este talouskasvulle, se on vaan, että sitä ei huomattu Nokian valtavan kasvun aikana. Se on se lyhyt vastaus siihen. Me voidaan mennä yksityiskohtiin sitten ehkä laajemmassa keskustelussa, mutta vaan yksi pointti, tämä vahva johtaja. Yksi suuri ongelma siinä tavassa, jolla perustuslakia valmisteltiin, oli se, että sen pääasiallisessa valmistelussa oli ihmisiä, joiden johtamiskokemus oli varsin rajallinen. Ihmiset, jotka ei ole itse johtanut yritysorganisaatiota tai vastaavaa, ihan on yleensä kollegiaalista niin kuin päätöksentekoa. Mä näen, kun me valitsemme uusia jäseniä yhtiöiden hallituksiin, joiden puhetta mä johdan, niin varsin usein niin kun ihmiset tulee sinne, varsinkin jos ne tulee vähän elinkeinoelämän tai liike-elämän ulkopuolelta ja luulee, että nämä on sellaisia paikkoja, joissa käydään tällaista laajamittaista yhteiskunnallista keskustelua ja funderataan niitä tai näitä. Ne on varsin
osin ajanpuutteesta johtuen varsin fokusoituneen päätöksenteon paikkoja, vain siksi, että meillä on varsin fokusoitunut tavoite niissä yhtiöissä, eikö totta? Ja toisaalta siksi siellä delegoidaan paljon valtaa toimitusjohtajalle, koska kollegioissa on hirvittävän vaikea tehdä sellaisia päätöksiä, joita on pakko siellä tehdä. Nyt en väitä, että maailma on yhtiö. Mä ymmärrän hirveän hyvin, että julkinen sektori ja valtiovalta on jotain ihan muuta kuin yhtiön johtaminen. Mutta pieni analogia tässä sentään on. Ei pidä heti, kun minä sanon, tarvitsemme vähän enemmän koheesiota johtajuuteen, sano, hän haluaa Suomen Führerin tai jotain vastaavaa. Sano nyt vielä taas kerran, minä en edes halua Kekkosta. Mutta mä en halua sitä kaaosta, jonka me ollaan nyt nähty kerta toisensa jälkeen, jonka sitten media ilkamoi jälkeenpäin sanoi, että ai kun kiva nähdä, kaikki meni heiltä pieleen taas kerran, kun se itse asiassa pitkälti on politiikan ja median syytä. Kekkonen light. Kekkonen light, tämä on joo, okei, Kekkonen light, mä hyväksyn sen. Ajattelinkin jo, että eikö Tuija Brax ollenkaan kysy, mutta kysyyhän hän. Ja sitten mä sanon vielä yhden asian. Mä vaan sanon hyvin lyhyesti. AY-liike on perinteisesti kantanut vastuuta Suomessa, mutta tämäkin malli on muuttunut. Ja sen sun täytyy itse miettiä, myöntää, kun sä katsot AKT:n toimintaa tietyissä yhteyksissä esimerkiksi, ei se ole niin kuin tällaista yleistä yhteiskunnallista vastuunkantamista, se on jotain aivan muuta. Sun liitos varmasti kantaa ja kokee kantavansa vastuuta ja varmasti kantaakin, mutta siellä on monta, jotka ei kanna sitä samalla lailla kuin te. Kiitoksia ja todella hienoa, että maallikko, niin kuin itse sanoit, niin kiinnostuu perustuslaista ja vielä näin suurella intohimolla. Tämmöistä puhetta ja kiinnostusta perustuslaista toivoisi laajemmin, useammin ja eri tahoilta. Ihan muutama seikka ensin niin kuin vanhasta elämästäni, vaan ettei jää, niin kun täällä ei ole puolustajia paikalla, niin mä oon johtanut eduskunnassa 2 valiokuntaa yhteensä 8 vuotta ja sitten ollut perustuslakivaliokunnassa 3 kautta ja varsinkin viime kaudella todella paljon tilapäisenä puheenjohtajana. Ja näissä kaikissa tilanteissa, aina jos puheenjohtaja on päättäväinen, niin se on kyllä puheenjohtaja, joka ohjaa sitä asiantuntijoiden valintaa ihan kokonaan. Silloin, jos on laiska puheenjohtaja tai jotenkin pihalla, niin silloin vasta tulee nämä neuvokset, että tämä neuvosten maineen nostaminen, niin vaikka asia ei kuulu mulle, niin pakko sanoa, että neuvos ei ikinä kävele osaavan vahvan puheenjohtajan yli. Hän ei yksinkertaisesti voi. Ja perustuslain mukaanhan ja eduskunnan työjärjestyksen mukaan niin yksikin kansanedustaja voi aina valiokunnassa esittää uuden asiantuntijan. Ja se tapahtuu todella harvoin, että jotakin ei hyväksytä. Ja ne on ollut kyllä aika äärimmäisen kahjoja esityksiä, joita ei ole esitetty. Joskus ihan kahjotkin menee läpi. Mutta sitten itse asioihin siitä, etten kommentoi nyt läheskään kaikkea, ei seuraa, että olisin niistä samaa mieltä, mutta olen todella paljon samaa mieltä ja tätä keskustelua perustuslakivaliokunnan työtavoista on käyty varmaan 15 vuotta. Tässä on monta samaa esitystä, joita olen itsekin tehnyt vuosien varrella, mutta yksi semmoinen, mitä kaipaisin on, että päästäisiin siihen uudelleen, että valiokunnassa on juristeja ja kokeneita ihmisiä ja siinä kyllä ehkä myös lehdistöllä on vähän peiliin katsomista. Nimittäin se täällä parjattu 2000 joukko, minä olin yksi niistä, jotka tehtiin yötä päivää sitä perustuslakiuudistusta, niin meistä 2 sai jatkomandaatin kansalta. Se, että sä teet yötä päivää koko ajan töitä vain ja ainoastaan tällaisten kysymysten kanssa, sitä kutsutaan politiikassa kuolemanlaaksoksi. Ja sitä saa kyllä katsoa, että miksi täällä mainittu muun muassa kokoomus luopui merkittävästä valiokunnasta, eikä ole laittanut sinne sen jälkeen muun muassa tätä perustuslakidebattia käyviä juristikansanedustajia. Niin tässä on jotain semmoista, jota kysyisin, että voisiko joskus ajatella myös niin, että kannustaisi, palkitsisi ja ajattelisi sitä, että nostettaisiin esiin se parlamentaarisen työn merkitys. Samoin, jos presidentistä vaan sen verran kysyn, niin eikö yksi vaihtoehto ajatella vaan, että kun parlamentarismissahan oli ajatus siitä, että valta on sillä, jota valvotaan ja pääministeriä valvoo eduskunta. Että me nostettaisiin paremmin sen fiksun valvonnan, eikä sen jokapäiväisen ainaisen sotkemisen rooli. Jos oppositio keskittyisi siihen fiksuun valvontaan ja hallituspuolueet kestäisi paremmin koalitio-paineita, niin näitä sun ongelmia ei olisi. Tämä ajatus tästä vielä kerran
kenelle se valta pitäisi antaa, on mun mielestä niin kuin toissijainen. Mä voin hirveän hyvin elää niin kuin pääministerivetoisen järjestelmän kanssa, vaan kun se on aidosti pääministerivetoinen. Eli mun pointsi on se, ennen kuin siitä valvonnasta kannattaa keskustella, niin se valta pitää saada sinne. Koska se, että valvotaan jotain vallatonta, niin se on aika tyhjänpäiväistä, jos mä näin sen sanon. Sitten tässä on mulla itse asiassa ehkä liiankin pitkä osio tuossa kirjassa, jossa mä kerron, miksi perustuslakivaliokunta ei näytä olevan erityisen interessantti paikka eduskunnassa, ja kaikki, niin kuin sinäkin, joiden kanssa mä oon puhunut, jotka siellä on istunut, on periaatteessa vahvistanut suunnilleen sen, minkä mä tuolla kirjoitan. Häkellyttävin tässä kaikessa on tietenkin nyt se, että kun varmaan on niin kuin sinä sanot, että jos siellä on vahva puheenjohtaja, niin hän on tietenkin voimakkaampi kuin nämä valiokuntaneuvokset, se on totta. Mutta eikö se kerro jotain meidän nykyisen hallituskoaliition tavasta arvostaa konstitutionaalista debattia ja arviointia, että he hyväksyvät vasemmistoliiton kansanedustajan perustuslakivaliokunnan puheenjohtajaksi. Mä en halua persoonasta, mä hädintuskin tunnen Annika Lapintietä, mutta pelkästään se tosiasia, että näin menetellään, on mun mielestä häkellyttävä tilanteessa, missä niin kun eduskunnassa on valtaisa porvarillinen enemmistö, niin tavallaan demonstroidaan sitä, että hällä väliä antaa mennä ihan minne vaan. Nyt kun Ben Zyskowicz on rohkaistunut kysymään, niin myönnän hänelle viimeisen puheenvuoron. Kiitos puheenjohtaja. En tiedä, onko tässä juuri kysymystä, ehkä joitakin kommentteja niin kuin Tuijankin puheenvuorossa. Mä ihan aluksi haluaisin kiittää tohtori Wahlroosia tästä sivuaskeleesta tänne perustuslain puolelle, koska itse näen, että iso ongelma suomalaisjulkisessa keskustelussa, lukekaa vaikka pääkirjoituksia sotesta, on se, että meillä ei ymmärretä, että perustuslain tulkinta on tulkintaa. Kun lukee pääkirjoituksia ja muita, niin voi syntyä mielikuva, että no nyt sitten katsotaan vähän niin kuin mustavalkoisesti, että joko se on perustuslain mukainen tai se ei ole perustuslain mukainen, ja tämä on tämmöinen suunnilleen tieteellinen prosessi, jossa löytyy se oikea ratkaisu, ja meillä eduskunnan perustuslakivaliokunta sen sitten löytää. Ja tämähän ei tietystikään ole näin, että aivan samoin kuin jossain sosiologiassa tai valtiotieteessä tai historiassa, niin meillä on erilaisia painotuksia tai koulukuntia, miten sitä halutaankin kutsua. Ja oma ensimmäinen kommentti on se, että tämä pamfletti osaltaan, näin uskon, tuo esiin sitä näkökohtaa, että perustuslain tulkitseminen on mitä suurimmassa määrin tulkintaa. Jos te luette nämä Wahlroosin mainitsemat 20 ensimmäistä pykälää, tai ne ihan ensimmäiset on sitä kansanvaltaa, mutta sitten ne perusoikeuspykälät, niin eihän siellä tietystikään sanota, että onko esimerkiksi maakuntauudistuksessa sote-palvelujen yhtiöittämisvelvollisuus perustuslain mukaista vai eikö se ole, vaan siihen voidaan päätyä, jos halutaan päätyä, mitä kummallisimmilla ajatusketjuilla. Ja ihan käytännöstä tämän päivän perustuslakivaliokunnassa, jossa olen nyt itsekin mukana, niin asiantuntijoiden rooli on erittäin suuri. Neuvosten rooli totta kai luonnosten kirjoittajana, niin kuin tässä tuli esiin, on merkittävä. Jos on kysymys, jossa ei ole hirveästi poliittista latautuneisuutta, niin asiantuntijoiden näkemykset menevät suunnilleen sukkana, niin kuin sanotaan koripallotermein, sinne lausuntoon. Jos on sellaisia kysymyksiä, tai kun on sellaisia kysymyksiä, joissa on erittäin vahvoja poliittisia ristiriitoja, vaikkapa nyt sote-uudistus, niin kun viime lausunnossa, joka annettiin kesällä, juuri ne kohdat, jotka eniten myös keskustaa hiersi, todettiin perustuslain vastaisiksi, niin uskooko joku, että se on joku tämmöinen puhdas yksi vaihtoehto asiantuntijaprosessi, joka siihen johti? Tai kun ajatellaan tätä tulevaa uudistusta, niin kyllä ainakin minulla on huoli siitä, että neuvottelupöydässä me esimerkiksi kokoomus saa jonkun kannan läpi, ja sitten perustuksessa käy ilmi, että juuri se asia on sellainen, joka on vastoin perustuslakia. Kun siellähän on noin vajaa puolet, eli oppositio, jotka on jo nyt sitä mieltä, että koko uudistus on, ja siihen ei paljon tarvita lisää. Mutta ehkä kommentti lyhyesti vielä, että semmoista ihan ongelmatonta järjestelmää perustuslain mukaisuuden valvomiseksi ei ole. Että Yhdysvaltain korkeoikeus, niin kuin täällä kävi ilmi, sen valinta on erittäin poliittinen. Ja sitten jos ajatellaan, että Suomessa valittaisiin valtiosääntötuomioistuin, no siellä istuisi, niin kuin johtaja Apunen sanoi, suunnilleen samat tyypit, jotka nyt istuu perustuslakivaliokunnan asiantuntijapenkissä, mutta se valinta olisi kuitenkin läpinäkyvä ja demokraattinen prosessi toisin kuin nyt. Mutta sanon ehkä lopuksi vähän meidän järjestelmän puolustukseksi, että kun perustuslain tulkitseminen on aina jossain siellä juridiikan ja politiikan välimaastossa, niin meillä
on ajateltu, että eduskunnan valiokunta itse viime kädessä olisi oikea body, tulkitsee tunnustaen, että siellä on arvomaailma lähtökohtia, mutta pyrkien siihen, että päivänpoliittiset asiat eivät ratkaise. Ja ehkä pitäisi tunnustaa, että perustuslakivaliokunnan asiantuntijoillakin on omat arvomaailmansa lähtökohtana, kun he tulkitsevat. Itse asiassa tässä oli sun alkuosa sun puheenvuorosta löytyy melkein, mä oon täysin samaa mieltä sun kanssa, se löytyy melkein täältä kirjasta ja ennen kaikkea niin kuin, tämä ajatus siitä, että perustuslaillisuus on niin kuin hirveän hyvin määritelty käsite. Itse asiassa tämä luku perusoikeuksista alkaa juuri sillä, mikä se julkinen reaktio oli siihen, kun perustuslakivaliokunnasta tuli tämä kesäkuinen päätös, eikö totta, jossa yhtäkkiä alettiin sanoa, että miten helkkarissa tätä on valmistettu näin huonosti ja sitten alettiin sanoa, että käykö nyt herra Pöysti ollenkaan oikeuskansleriksi, kun hänhän ei näytä ollenkaan osaavan perustuslakia. Tämähän on parodia, joka kuvastaa täydellisen väärää käsitystä, ihan niin kuin Ben sanoo perustuslaista. Ei se ole mustavalkoinen. Se on itse asiassa, se alkaa olla niin kuin enemmän kuin 50 Shades of Grey. Ja tästä, tämä on niin kuin hirveän älyttömän tärkeä asia ymmärtää, koska, ja tästä syystä meidän täytyisi päästä jonkinlaiseen toiseen järjestelmään. Se, että se olisi edelleen, siis mun mielestä on tärkeää, olkoon vaikka, sä oot vähän optimistisempi eduskunnan perustuslakivaliokunnan älyllisen niin kuin contribution suhteen kuin minä, mutta olkoon vaikka siellä, mutta jonkun täytyy voida tehdä jälkikäteisvalvontaa. Meillä kiistatta on lakeja, jotka sotii perustuslakia vastaan tällä hetkellä voimassa. Olen niistä maininnut yhden työehtosopimuslain, mutta niitä on muitakin. Jonnekin ne pitäisi pystyä vetämään, kun Suomesta kulttuurista puuttuu semmoinen amerikkalainen juttu, kehittää uusi lakiesitys, joka pakottaa eduskunnan perustuslakivaliokunnan tavallaan epäsuorasti ottamaan niin kannan. Semmoista kulttuuria meillä ei ole. Ja tästä syystä mä luulen, että me tarvitsemme jälkikäteisvalvontaa. Se voi mennä korkeimpaan oikeuteen, fine with me, se on erittäin hyvä ratkaisu myös. En henkilökohtaisesti pelkäisi sitä, että ihan samat tyypit valittaisi niin kuin enemmistöasemaan niin kuin perustuslakivaliokunnan tuomareiksi. Mä kehun tässä kirjassa ainoa tuntemani näistä henkilöistä etäisesti tuntemani Mikael Hidén, joka olisi ollut itsestään selvä perustuslakituomioistuimen presidentti, jos sellainen tässä maassa olisi. Mutta mä luulen kuitenkin, että se, että tämä tehtäisiin transparentiksi ja alkettaisiin katsomaan, minkälaisia kantoja nämä kandidaatit ovat edustaneet aikaisemmissa kannanotoissa, johtaisi huomattavasti suurempaan diversiteettiin. Nyt se tapahtuu tavallaan verhon takana, niin kuin tapahtui oikeuskanslerin valinnassa, jossa presidentti teki ehdottoman oikean ratkaisun, mutta se tapahtui tavalla, josta kukaan ei ymmärtänyt, mitä siinä oikeastaan tapahtui. Eikö totta, Ben? Herra pamfletisti, olisiko tämä hyvä kohta paketoida tämä keskustelu? Björn Wahlroos, suurkiitos. Kiitos.